Tarjotaan jouluna asiakkaille rusinat pullasta. On palvelua alusta loppuun, kattauskovia paketteja ja onhan meillä myös noin kääreet. Miksi just susta tulisi hyvä lahjakääriä? No itse asiassa on mun toinen nimi. Entä asenne? Ootko valmis käärimään hihat? Noniin. Olisiko sulla yhtään suosittelijaa? On mulla yksi tai kaksi. Seuraava. Mitä broidi? DNA Apuri käärii kovimmat paketit. Noniin. Kiitos paljon. Yht jouluu. Kiitos samoin. Kääri pakettiin joulun kovimmat lahjat. Tässä lahjavinkkinä tyylikästä tehokkuutta. Löytyy myös kevyt ja kuvauksellinen vaihtoehto. Sitten vaan käärimään. Yht jouluu.